Jep. Tässä Ähtärin pururadalla. Pururadalla tässä Ähtärissä kävellään. Käväis vähän tuolla lenkki pieni käppäilemässä. Pururataa tässä jo. Sellaista on täällä lämminpäivä. Tarkenee teepajalla nyt. Tarkenee teepajalla. Siinä. Eilen tuli tehtyä vähän pitempi video, mutta kyllä välillä voi pitempiäkin. Pientä tässä nyt käppäilyä. Kyllä. Keskiviikko jälleen kerran ja pikkulauantai. Voisi tätä extempore-liveäkin tehdä välillä. Extempore-liveä. Tää YouTube on parhaimmillaan siitä, että kun tekee silloin kun huvittaa eikä mitään aikatauluja. Nyt oikein huvittaa tehdä useasti. Mutta kyllä liveäkin tulee. Liveäkin tulee jo. Ei muuta kuin näihin kuvia näihin tunnelmiin ja liveä tulee ja tällaista. Tässä tätä pururataa.